Talon alatalon välillä oli juoksevainen virranpa vesi. Ja sanohan tuo olevan tuo vanha Miino roikkaiva hieman verran pahoillansa. Mitähän sinä nätti sievi kaikista pienistä viittit aivan juonitella? Kun etkö sievi tiedä, että reissulla kun tulee noita renttujakin jututella. Ja pojat kun ne markkinoille mennessänsä ne kirjoittivat ovenpa pieni. Kun se viikko meni mennessä ja toinen